Kiitos. Eli mä tulin luovan kuntoutuksen menetelmistä kertomaan. Mä oon Pättöjefi Sanna tuolta Härmälän kotihoidosta ja tosiaan luovaa kuntoutusta meillä on työssä ollut kauan, varsinkin meidän tiimissä. Se on siellä arjessa mukana kaikissa pienissä askareissa tietoisesti ja tiedostamatta. Ja nyt tänä keväänä meillä oli mukana, tai meidän työpaikkaan tuli boostaamaan tätä luovaa kuntoutusta tämmöinen yhteisötaiteilija Minna Eloranta. Ja kun on projekti kyseessä, niin projekti on aina tietyn mittainen ja siinä sitten otettiin vaan muutama hoitaja tähän mukaan ja sitten heidän kanssa sitten muutama asiakas, että mä olin tietysti totta kai tässä mukana, että mulla oli sitten yksi asiakas ja suunniteltiin sitten, haettiin omat vahvuudet ja yhteisön tiimin vahvuudet ja sitä kautta sitten haettiin niitä, mitä sitten asiakkaan kanssa tehdä ja toteutettiin, dokumentoitiin ja käytiin tiimin kanssa läpi näin lyhyesti, oli semmoinen projekti. Ja tässä sitten tuun kertomaan ihan vaan, onko tässä nyt 4 vai 5 diaa. Ja tässä aluksi vähän kerron siitä havainnoinnista ja sun muusta ja sitten on meidän tavoitteet ja sitten on ratkaisut ja haasteet ja sitten lopuksi muutama hyvä linkki, mikä kannattaa ottaa ylös talteen, niin pääsette siellä teidänkin tiimeissä toteuttamaan luovia menetelmiä, lisäämään niitä ja näin poispäin. Missäs tämä on tämä laite, millä mennään? Eli luovien menetelmien vaikutus ihmisen hyvinvointiin, sitä on koko aamupäivä tässä käyty mukavasti läpi. Eli ihminen on psykososiaalinen kokonaisuus ja niin kuin tämä luova menetelmä tiedostetaan, miten se vaikuttaa meidän fyysiseen, psyykkiseen ja sosiaaliseen hyvinvointiin, niin sillä on aika isoja vaikutuksia. Ja sitten aamulla oli tästä, että mikä saa sut hyvälle mielelle, oli se onnistuminen, niin tämä työ, luovat menetelmät, jos joku on se, missä tuntee sen onnistumisen. Ja se tuo myös sitä hyvää mieltä itselleen ja mielekkyyttä omaan työhön ja sen asiakkaan arkeen. Eli tässä lyhyesti näitä asioita. Osallisuus, yhteenkuuluvuuden tunne on juuri niitä, mitä me siellä asiakkaan luona joka aamu, ilta, kun me käydään siellä jokaisella käynnillä, miten se liittyy siihen käyntiin, kun on ne perushoitotoimenpiteet, on se sitten insuliinin pistäminen ja ruokailun tarkistus, siinä tarvittaessa avustaminen sun muu, miten me siihen sitä luovuutta sitten tuodaan, niin ihmisethän oli täällä jo aamulla tuonut ilmi juuri tämä musiikin kuuntelu, juttelu, muistelu, kuvien katselu ja näin poispäin, niin niiden kautta sitten nämä tässä kohentuu. Mitä mä nyt tein? Joo, nyt. Noin. Aha, oho. Elikkä mentiin jo seuraavaan diaan. Eli tässä on nämä meidän tavoitteet tosiaan Härmälän kotihoidossa. Mä voin ne näyttää tälleen yksitellen. Elikkä laadun lisääminen, asiakkaiden yksilöllisiä tarpeita huomioimalla. Sitähän se luova kuntoutus juurikin on. Niin, nämä on niitä asioita, että yksilöllisesti katsotaan, mitä se asiakas kaipaa siihen arkeen. Mikä on semmoista mielekästä tekemistä juuri sille tietylle asiakkaalle. Miten me sitä lähdetään toteuttamaan. Ja minkä se esimerkin mä nyt tässä sitten antaisin tosiaan. No vaikka sen, että kauhean jäätyminen, yksilöllisiä tarpeita huomioimalla, eli on asiakkaita, jotka on harrastanut paljon ennen elämässä jotain asioita ja on sittemmin tullut kotihoidon asiakkaaksi ja on sairauksia tullut lisää ja toimintakyky heikentynyt ja mieliala laskenut ja sun muuta, niin miten me siellä arjessa sitten niin kuin näitä, että saadaan sitä osallisuuden tunnetta enemmän sille asiakkaalle.
niin on juuri niitä pieniä juttuja, eli kuunnellaan musiikkia, jutellaan, mennään vaikka poikkeuksellisesti vaikka parvekkeelle syömään se aamiainen, saa vähän raitista happea, ehkä jopa sitten suunnitellaan se ulkoilukin, mutta siitä myöhemmin lisää. Osana kokonaisvaltaista hoitotyötä, niin kuin joku voi ajatella, että tämä on ylimääräistä työtä, mutta sekin tulee täällä myöhemmin, että eihän se todellakaan ole, vaan se kuuluu siihen meidän työnkuvaan ja näistä havainnoineista juuri, että tehtiin Pirkon kanssa lättyjä ja oli kovin mielissään ja jaksoi seistä hellan ääressä vierelläni ja rollaattori oli takana, että jaksoi seistä ja näin poispäin. Tämmöisiä kirjaamisia on tärkeää kirjoittaa, että viesti välittyy sitten muillekin työkavereille ja sitten niillekin hoitajille, jotka tulee vähän sijaista ja näin, niin saa niitä tietoonsa, että tieto kulkee, että tiedetään, mistä asiakas tykkää. Tästä puuttuu itse asiassa toi elämän puu, siitäkin ollaan aamulla täällä puhuttu. Ja HOSU, hoitosuunnitelmaan, sinne se on meidän tiimissä sitten yleensä kirjattu. Niin kuin on nämä RAI-mittareistakin tulleet huomioidut asiat, niin nekin näkyy siellä. Että se hoitosuunnitelma on se päivittäinen, mitä me luetaan. Luovan kuntoutuksen toimintasisältöjen tavoitteellinen ja monipuolinen käyttö arjessa, eli projekti sanana sisällöllisesti tuntuu siltä, että taas jotain ylimääräistä tähän perusduuniin, niin meillähän siis tätä luovaa kuntoutusta on ollut, mutta projekti niin kuin kuulostaa semmoitteelta, että nyt taas jotain ylimääräistä ja tulee sitä stressiä, niin ajatellaankin niin, että meillähän on jo niitä pieniä asioita siellä arjessa mukana. Ja miten se jatkuvuus siihen saadaan, että vaatii ajatustyötä miettiä, että mitä kaikkea tehdään yhdessä ja näin poispäin, niin aamut on aika hektisiä. Aamulla kun tullaan töihin, niin me ollaan meidän tiimissä keksitty tämmöinen. Meillä on siellä muutama kirjahylly, missä on sitten tämmöisiä puuhakasseja, tabletteja, askarteluvälineitä ja sun muita, niin siitä on helppo sitten napata mukaan joku hierontapallo, stressipallo, kuminauhaa, puuhakassia. Tästä puuttuu itse asiassa toi Aimo-kortit, ne on varmaan monille tuttu asia, niin ne, jos jotkut on erittäin helppo, nopea tapa tuoda sitä iloa arkeen ja mielekkyyttä, että siellä on milloin mitäkin ideoita niissä aimokorteissa ja on tietovisaa ja semmoista, että suosittelen niitä käyttämään, että niitäkin on helppo plärätä siinä aamulla, että mä otan ton kortin mukaan ja menen tekemään sen Pirkolle ja Pekalle. Näin se sujuu ja siinäkin oli taas, muistan, että tuolla aamulla oli niissä kommenteissa jossain, että kumpa olisikin sitä aikaa, juurikin tämmöisiä pieniä asioita, niin siihen ei mene sitä aikaa sitten. Ja sitten kun se pikkuhiljaa tulee siihen työhön mukaan, niin sä et huomaakaan, kuinka paljon sä näitä luovia asioita teet, ja pian se on siellä arjessa täysin mukana niin kuin meillä. No tässä on sitten muutama kiva kuva niistä hetkistä, että on se tabletti. Täällä joku puhui, että justiin sillä puhelimella on kuunnellut musiikkia YouTubesta, googletellut asioita, niin meilläkin. Ja ehdotettiin sitten, että kun se ruutu on niin kamalan pieni, että kaupunki antoi sitten meille muutaman tabletin käyttöön tähän luoviin menetelmiin, niin sitten siitä saa vähän isompaa screeniä. Ja tuolla on helpompi myös tehdä sitä raitakin siellä asiakkaan luona keskustelun lomassa. Ja Google on erittäin hyvä ystävä, että sieltä jos jotakin löytyy, aasinsiltana aina keskusteluista lentää asiasta toiseen. Ja tosiaan täällä lopussa sitten, loppudiassa on niitä nettisivuja, mitä kannattaa käyttää, että sieltä löytyy tuolijumppaa ja tietovisaa ja kaikkia semmoisia sivustoja. Ja tähän menee muutama minuutti ja se on pieni, mutta suuri vaikutusmerkitys asiakkaan päivään, että
ollaan kuunneltu jotain hänen lempimusiikkia tai tässäkin tapauksessa on harrastanut tanssia ja käynyt lavaa tansseissa ja sun muuta ja siinä katsellaan sitten jotakin lempivalssia tai jotain muuta vastaavaa. Ja sitten ihan vaan vaikka suihkukäynnin yhteyteen, niin luovaa menetelmää juuri sitä itsearvon tuntoa, osallisuuden tunnetta korostaen, niin vähän laittaudutaan ja näin, mitä siihen nyt haluaa suihkukäyntiin yhdistää. Yleensä naisilla aika usein näitä hiuksia laitellaan ja ehkä voisi joskus vaikka valita vähän hienommat vaatteet päälle tai vaihtoehtoisesti olla pyjamapäivä tai jotain muuta vastaavaa. Mielekkyyttä, vaihtelua siihen arkeen ja sitä kautta se innokkuus herää ja asiakas itsekin sitten alkaa ehdottelemaan ja herään ns. Tähän päivään, että ne on niitä, mitä ollaan huomattu, mitä on niin kuin näiden pikkutuokioiden aula sitten tullut arkeen. Taas mä tein sen. No niin, eli tässä on nyt tämä, mitä ihmiset ehkä spekuloi juurikin, että kun pistetään nyt ne haasteet näkyviin. Mistä löytää aika ylimääräiselle työlle? Mä laitoin tuohon jälkikäteen noin hapsut, että onko se sitä ylimääräistä. Hoitajan jaksaminen, luovuus vaatii myös ajatustyötä, eli tähän nyt liittyy sitten työhyvinvointi, ajankäyttö ja organisointi, koko tiimin yhteistyö, työn järjestely, miten projektiluontoinen saada osaksi perustyötämme, eli no siitä nyt meillä on pienesti aina ollutkin, mutta että nämä projektit tuppaa yleensä sitten jäämään siihen, niin meillä nyt se on sitten niin kuin tämä jatkuvuus ollut tavoitteena ja siinä on mennyt ihan hyvin. Ja työhyvinvointi on suuri asia, että jotta pystyy toista auttaa, niin pitää pystyä itseensäkin auttaa ja arvostamaan sitä erilaisuutta siinä tiimissä ja tuomaan ne rikkaudet sitä myöten käyttöön siellä tiimissä. Et joku osaa jotakin ja joku toista ja näistä asioista pitää puhua ääneen ja nostaa kissa pöydälle ja puhua, että kuka tykkää missäkin asioista ja viedä niitä asioita eteenpäin. Että esimies on tässä myös esimiestyö, että johdattaa näitä keskusteluita ja vie asioita eteenpäin, että jos niin kun esimerkiksi tulee asiakkaan kanssa keskusteltua, että kaipa ei ole pitkään aikaa tehnyt itse ruokaa, ei pysty tekemään ja on kauppapalvelu ja on pitkät käynnit tai vaikka se vartin käynti, niin voi ihan esimielessä sanoa, että mitäs jos mä ensi viikon tiistaina sitten teen kauppapalvelussa tilauksen asiakkaalle, että tilataan pihvit, niin jos seuraavana päivänä mä menen sinne ja tehdään ne pihvit, että pistäkö siihen vähän ylimääräistä, että 3 minuuttia kestää se pihvin puoli paisto, ehkä vähän liikaa se 3 minuuttia ja puoli, mutta 3 minuuttia lisää. Niin, se tuo aika paljon enemmän siihen päivään mielekkyyttä ja ajallisesti se 3 minuuttia. Että ylimääräistä ratkaisut. Tekeminen mielekästä asiakkaalle kuin myös hoitajalle. Ja sitä myötä myös hoitajan toimintakyky kohentuu ja kevyempi työ on sitten. Ja näin. Valmiita ohjeita. Justiin tämä ajatustyö, että jollekin voi olla vähän vaikeampaa näiden luovien asioiden, että on halukkuutta tehdä ja näin, mutta ei oikein tiedä, että mistä aloittaa ja näin, niin niitä valmiita ohjeita, erilaisiin menetin jumpat, tuokiot, aimakortit, tabletit, elämänpuun, kirjoittaminen, sun muu, niin on siinä helposti saatavilla, ottaa siitä aina jonkun yksi kerrallaan, joku yksi asia per päivä ja sitä rataa, niin siitä se alkaa pikkuhiljaa muodostumaan. No, täytyy ihan katsoa tätä nappia. Noin. Yhteisten hetkien luominen työpäivää vaatii aikaa ja suunnittelua koko tiimin panosta organisointia ja tähän se työhyvinvointi, että myös kans, että lähdetään sieltä, että projektit on kamalan lyhyitä, mutta että jos halutaan, että on tosiaan osa sitä hoitotyötä, niin kyllä siihen menee pidempi aika ja lähdetään niistä pienistä askeleista eteenpäin. Että näin. Ja tässä nyt on niitä sivustoja.
toivottavasti unohtunut mitään sanomaan, mutta kysykää.